Ja myös Elosäätiö antaa 5000 euroa, eli 10 tonnin riihikuivaa. Ja tämä vielä kuulunaa sitten matkan Barcelonaan Torresille, ja Weinstein tarjoaa tämän matkan Barcelonaan ja se tutustuu viinitiloihin ja espanjalaiseen ruokakulttuuriin. Niin, ja kuulen, tarjoilija saa myöskin Henrik Mittenin rahastosta 5 tonnia, Yes. Elolta 2,5 tonnia ja tämän matkan tonne viinikurssille Kataloniaan. Eli kannattaa voittaa. Torres, hyvä. Ja kuitenkin hienoa kakkospalkinto, saa Messisäätiön apurahaa 3 tonnia ja pääsee Focus d'Or-kilpailuun Budapestiin 2016. Vau. Ja toinen palkinto vuoden tarjoilijalle on rahaa tulee Henrik Mittenin rahastosta 3 tonnia. Ja sitten päästään ruokaelämysmatkalle Tampereelle. Sinne mä haluan. Siellä Elosäätiön edustaja Tampereen yhteistyökumppani Restamax ja muut yhteistyökumppanit valitsee semmoiset setit Tampereen nähtävyyksiä ja varmaan syömistä ja juomista ja kaikkea kivaa, että kannattaa olla. Kyllä. Eikä kolmonenkaan mikään huono, koska Messisäätiö antaa 2 donaa killoa. Ja sitten tämä sama matka, ruokamatka Tampereelle, siellä on huikeita ravintoloita. Ja sitten kolmos tarjoilija saa siis 2 tonnia Henrik Mittenin rahastosta, mutta sitten meillähän on nämä erikoispalkinnot. Ainakin tarjoilijapuolella Pernod Ricard lahjoittaa parhaan palvelukokemuksen tuoneelle erikoispalkinnon.